Heidät lähetettiin suojelemaan meitä ja planeettaamme. Tämä salainen robottitiimi on liittoutunut harvojen ja valittujen ihmisten kanssa. Agentti William Fowler ja Jack. Vain he tietävät totuuden joukossamme elävistä roboteista. Halloo! No he ja Miko ja Raph. He ovat Jackin ystäviä ja Jackin äiti ja melkein koko armeija. Sekä muuan metromies. Myyrämiehet! Metallisia! Ja tämä mies. Ja kaikki, jolla on internetyhteys. No siis todellakin, kaikki, jolla on internetyhteys. Kuka ei tietäisi? Lisää osoitteessa transformers.com. Siitä vain, kaikkihan sen jo tietävät.